mahtava lähteä pelaa Raumalle. Ennen joulua viimeinen peli ja kysehän on tänään siitä, että meillä on lukko vastassa, niin pitää löytää keinot murtaa se lukko, että onko meillä tiirikat vai käytetäänkö sorkkarautaa, mutta pääasia, että me saadaan aukastua se lukko tänään. No kyllähän lukko pelaa sitä erittäin liikkuvaa kiekkoa. Pelaajat liikkuu ja kiekko liikkuu hyvin vahvasti ja heidän puolustusvalmius takakarvausten osalta on erittäin vahvaa, että kyllä meidän pitää luottaa ja pitää laadukkaasti kiekkoa tänään hallussa ja sitten myös olla viisas pelin hetkissä, että milloin pitää sitten purkaa tai siirtää kiekkoa paremmalle alueelle ja hakea sen kautta parempi puolustusvalmius, niin ne on ne avainasemat tänään, että millä sitä lukkoa voi saada auki. No hyviä eriä ollaan pelattu ja hyviä otteluitakin ollaan pelattu nyt viimeiset pelit tässä, mitä ollaan käyty vieressä tai kotona, mutta se, että kyllä meidän pitää pystyä se 60 minuuttia pitää se meidän oma peli-identiteetti niin vahvana siellä, että on se sitten rakenteeseen liittyvää tai kamppailupelaamiseen tai luisteluun liittyvää asia, niin kyllä meidän pitää siinä olla koko ajan parempia. Ja on se tulos sitten mikä tahansa, niin me halutaan, että se peli näyttää meidän näköiseltä peliltä. Että se on meille niin kuin se joukkueen tuolla sisällä se tärkeä juttu. Ja totta kai sitten kun me on tehty hyvin ne asiat, niin sitten se tulos harmittaa, jos se ei ole voittotulos tai edes tasuri tai muuta, että siitä olisi meille jollakin tavalla niin kuin hyötyä, niin kyllä se on iso pettymys, mutta me ollaan käsitelty niin vahvasti tätä asiaa nyt videoiden kautta ja keskusteluiden kautta ja kaikkien asioiden osalta, että kyllä me ollaan edelleen eteenpäin menossa tämän asian osalta ja prosessi on oikeassa suunnassa, mutta tämä vaatii jokaiselta pelaajalta tason nostoa ja tänään taas se on nähtävissä, että mihin se jokaisella riittää ja me uskotaan, että tänään se riittää. No kivaa ollut ja ollaan kyllä kovaa menty ja tiukkoja pelejä ollut, mutta ollaan hävittynyt sitten pieniin virheisiin, mutta tänään on taas uusi mahdollisuus voittaa. No totta kai Lukolla on erittäin kova joukkoja, että nekään ei nyt ihan älyttömän hyvin ole pelannut ja niilläkin on varmasti näyttämisen halua ennen joulua voittaa, niin meilläkin on nyt pitää lyö kyllä kaikki peli, että jos halutaan 3 pistettä vielä Jyväskylä. Meidän pieni joulutauko tekee varmasti hyvää tähän meillekin, että tänään vaan lähdetään hakemaan 3 pistettä ja sitten joulun viettää. Hyvää fiilis lähteä pelaamaan. Itsehän tosiaan tuli 2 päivää sitten oltua siellä aamukana pelaamaan, niin paikka tuttu, mukava päästä pelaamaan. Kiekollinen porukka, paljon hyviä taitavia pelaajia, luistelee hyvin. Varmasti tulee liukas liikkeinen ja tosi hyvä joukko. Totta kai nyt kun on tauko, niin tauko tulossa, niin kaikilla jätkillä varmasti energiaa ja haluaa ottaa voittoa ennen pientä lepoa. Varmasti tullaan tosi kovaa veneen tänään.